No niin, Joona Karenvara. Taas Jukurit antoi meille yhdellä maalilla takkiin taas jälleen kerran täällä. Ja huomenna olisi sitten Mikkelissä peli, mutta tämä peli nyt ratkesi tuohon kolmannen erän aluhölmöllyyn vähän. Siinä aika helposti pääsivät tuikkaamaan kaksi semmoista niin sanottua räkämaalia. No joo, kyllähän tuossa niinku alusta asti oltiin ehkä aavistuksen jaloissa tänään ja ei oltu kyllä ihan valmiita pelaaja. Ehkä se sitten kulminoitui tuossa kolmannen erän alussa, että sen jälkeen tietysti tuli tämä normaali niinku loppurytistys, mikä nyt pitääkin tulla ja päästiin maalin päähän, mutta se ei riitä. No entäs huomenna sitten, kun mennään Mikkeliin, niin mitä, onko jotain jo mielessä sitä silmällä pitäen? No ei, nyt täytyy vaan hyvät veryttelyt ja alkaa niinku pikkuhiljaa siirtää ajatuksia sinne, että ei se sen kummempaa. Koittaa nyt nollata tämä peli tästä pois ja sitten valmistautuu mahdollisimman hyvin siihen Mikkeli-peliin. Joo, ja sitten onkin semmoinen 1,5 viikon tauko, paitsi teillä kolmella täältä, jotka pääsette tai joudutte sinne Turkuun vielä. Mitä mieltä sinä näistä höntsäpeleistä tuossa kesken tauon? No en ole ehtinyt sen kummemmin miettiä, että saa nyt nähdä, en tiedä. Pelataan nyt nämä sarjapelit ja keskitytään niihin ja katsotaan sitten näitä pelejä. Että. No niin, hyvä. Myöpä tullaan Mikkelin kanssa huomenna huutamaan. Nähdään siellä sitten. Hyvä, kiitos. Aatu pyytää.